Jos kansalliset tunteet ovat korkealla Kälkärissä, niin maakuntahenki on hehkunut tänään Kauhavalla Pohjanmaa-elokuvan ensi-illassa. Ohjaaja Pekka Parikan mukaan Pohjanmaa on suomalainen lännen elokuva, jossa kauvoit ovat vaihtuneet pohjalaisiksi junteiksi ja preeria Lakeuden kirkonkyläksi. Pohjalainen maisema on pinnalta katsoen tyyni ja vakaa. Kirkko seisoo keskellä kylää ja paikallisen salunan seutu on autio ja hiljainen. Pitäisikö siis uskoa elokuvaohjaaja Pekka Parikkaa, kun hän väittää, että tämä maisema on suomalaisten villi länsi? Eli sen pidemmittä puheitta mä haluan esitellä vielä kerran elokuvan ohjaajan Pekka Parikan. Viitsin tulla tänne estraadille. Tässä Kauhavan ainoassa parin sadan paikan elokuvateatterissa ei ole tänään yhtään paikkaa vapaana. Pohjanmaan elokuvan ensi-ilta on kerännyt paikalle kaikki paikkakunnan silmää tekevät ja lentokoneellisen helsinkiläistoimittajat. Kauhavalaiset elävät nyt suurta mediatapahtumaa kerrankin suoraan paikan päältä. Pohjalaiset on saanut liikkeelle tämä Pekka Parikan ohjaama ja Antti Tuurin romaaniin perustuva Pohjanmaan elokuva, joka kuvattiin Kauhavalla viime kesänä. Se on intohimodraama pohjalaiseen tapaan, aseina puukot ja puntarit. Elokuva, jossa ei tapella naisen rakkaudesta, vaan miehen kunniasta. Painu helvettiin! Tuus nyt niin jutellahan! Mitä se oikein tarkoittaa? En sä kuule, tiedät oikein hyvin. Puhuin kiinni, Maja! Näin mä väännän tätä miehen tästä pään irti. Jumalauta kuule! Pyhä taivana hyökätään ihmisten kimppuun vuorallahan! Se on rikos! Rahat! Mut raha jäi onko niin, eikä huutokamatta saa tihiä. Emeli verran ohi! Jossain vaiheessa olet verrannut Pohjanmaata villiin länteen. Minkä takia? Mistä tällainen vertaus? No mä oon itse helsinkiläinen syntyjäni ja olen jo ihan varhaisesta nuoruudesta saakka jollakin tavalla kiinnittänyt huomiota siihen. Ehkäpä Samuli Paulaharjun ansiosta aika paljon. Hänen teoksensa Härmän aukeelta viehätti mua jo ihan pikkupoikana. Ja ne piirteet, mitkä sieltä tulee, kuvataan pohjalaisena käytöksenä, niin aika lailla niin kuin yhdistyy lännen elokuvan prototyyppiin. Ja siinä tämä tämmöinen villilännen touhu, jossa ajellaan, tässä tapauksessa kyllä autoilla, ennen mentiin hevosilla paikasta toiseen, mennään täpärästi siinä lain rajamailla ja otetaan oikeus omiin käsiin tarvittaessa ja niin poispäin. Nämä ainekset on paljon samoja kuin fiktiivisessä villissä lännessä. Tämä nyt lähinnä on leikillinen vertaus. Mutta ihan vakavasti puhuen, onko Pohjanmaa Suomen villilänsi? No ei kai se ole sen villimpi. Millä tavalla sitä sitten vertaa? Ihmisluonnossa on kyllä varmaan jotain, siis pohjalaisessa luonnossa on jotain sellaista päättäväisyyttä ja määrätietoisuutta, mitä oli villilännen raivaajilla Lakeudet on suuria. Jotakin mä oon ollut näkevinäni samankaltaista niin kuin siinä elämässä, mutta se saattaa olla kyllä myöskin näköharhaa. Vieläkö täältä Pohjanmaalta miehet lähtevät puukoin ja puntarein kunniaansa puolustamaan? Kyllähän siinä tietenkin perää on, että pohjalainen on. Sanotaan kunniastaan arka ehkä vielä tänäänkin, mutta saattaa olla, että ei sitä kunniaa sentään puolusteta aivan samalla tavalla kuin ennen vanhaa. No toinen suuri totuus, mikä tästä elokuvasta jää mieleen, on se, että naiset pitävät Pohjanmaata pystyssä. Pitääkö se paikkansa? No ei se meidän pohjalaisten miesten mielestä tietenkään pidä paikkaansa, ainakaan näin julkisesti sanottuna, mutta kyllähän se totuus on, että varmaankin näin on, että pohjalainen nainen on se sellainen tasoittava voima ehkä nykyäänkin ja varmaankin varhaisimpina aikoina on ollut vielä enemmän. Ja miehissä niissä on hulluus. No, ehkä se pohjalaisen miehen
tulisuus sitten korostuu vähän tällä tavalla. Meinaatteko te pysyä yhtä kauan kuin maa? Mä oon ajatellut itteeni ja muitakin naisia. Ja ihmetellyt, että Pohjanmaalla kaikki viisaus on vanhoos naisissa. Niissä on viisaus ja hyvyys. Uskoko, Erki? Mikäs täällä miehissä sitten on? Kyllä niin on. Hulluus. Kansalliset tunteet kuohuvat myös Suomenlahden eteläpuolella Virossa. Huomenna tulee nimittäin kuluneeksi 70 vuotta itsenäisen Viron tasavallan perustamisesta, ja nyt tunteet maassa ovat kuumat.